Oh, en antes de ser, tässä videossa mä en tiedä niinku mitä mä teen, mun pitäis puhua Halloweenista jotain. Itse en oo viettänyt Halloween niinku varmaan kahdesta tai kerran mun elämän aikana. Mutta nyt mä oon vähän liian vanha mennä keppostelemaan. Niin ja mä sain tämmösen uuden, aina mä näytän tällaisen. Mikä se on? Se on pinkki, en oo. Joo, Halloweenia ei oikein vietetä täällä Suomessa, en tiedä miksi. Se on ihan hauska semmonen pyhäin, koska Halloweenin aikana on se pyhäin miesten päivä, joku semmonen. En... Squadinkaan ois pitänyt tulla semmonen näppidio, mutta siis siinä tulee jotain, kun mä yritän niinku produssaa tai rendata tai miten te käytätte, niin siinä tulee, että ei oo tiedosta, ja vaikka se tiedosto on mun puhelimessa, niin en mä tiedä, mä varmaan poistan sen ja menen kuvata uudestaan. Mutta siis siinä kävi niin, että mä pääsin ekan yön ja sitten pääsin toisen yön kello 1 ja sitten Lefin pääsi kello 12, Eetu pääsi kello 12. Niin mä oon Bostiaks. Pääsin niin pitkälle. Mä en tiedä edes miten mä pääsin niinku aiheeseen, vaikka mun piti puhua Halloweenista. Kun näin vanha menee keppostelemaan, niin kun sanoo kaikki vai kepponeen, sitten se vaan kattoo sua tälle. Etkö sinä ole liian vanha keppostelemaan? Enhän mä oo edes vanha, mä oon vaan pitkä. Joo. Niin, huono tekee näitä vlogeja. Mä puhun Halloweenista, mutta jotenkin tää muuttuu johonkin fnappiin. Toivottavasti mulla on siinä tarpeeksi videomat. Siinä on oikeesti joku lintu tai jotain koko ajan kuuluva siinä ikkunalla. What? Ja kello on niinku vitsi oikeesti 10, kun mä kuvaan tätä ainakin. Niin. Moro. Jätä tykkäs. Tilaa kanava. Ja niin, me nähdään ensi kerran. Moro. Tiedä se on.